Tervetuloa Erokkuisen 64 pelituokion pariin. Ensiksi mun pitää pyytää anteeksi tästä pitkästä ajasta, koska tietokone vaihtuu ja kaikki on vaihtunut ja en saanut tätä. Luulisi, että heti kun mä saisin tämän tietokoneen, niin tämän uuden tietokoneen, mitä mä nyt käytän, niin kaikki mikit ja kaikki nämä ohjelmahommat pitäisi toimia heti. Mä kun ei toiminut. Piti säätää kaikki uusiksi ja kunnolla. Ja piti saada mikki ja kajarit toimimaan kunnolla. Ja niin, että on mahdollisuus tehdä näitä videoita oikein hyvin, ettei homma mene niinku, ettei kaikki mene liian amatöörimäisesti. No niin, mutta siitä nyt toista. Tällä kerran meillä on Mega Man. Ja tämä ei ole kakkonen ja kolmonen, niin kuin moni varmaan muistaa. Ne kaikki Nintendo-omistajat ovat vähintään omistaneet yhden Mega Man-pelin, koska niitä Mega Man-pelejä oli paljon. Varsinkin kakkonen ja kolmonen, moni omisti niitä. Ja siitä ne Mega Man tunnetaan. Se on sellainen sinipukeinen poikarobotti, jolloin tykkikäsi, johon hän ampuu kaikki pahikset ja taistelee ilkeät tiedemiestä Dr. Villeitä vasta. No, mut he eivät varmaan ikinä muista Mega Man 1, joka on juuri tämä kyseinen peli, julkaistu vuonna 87. Mega Man 2 tuli vuotta myöhemmin. No, niin miksi näin? Miksi Mega Man 1 ei ole saanut tarpeeksi huomioon kuin 2? Se johtuu siitä, koska 1 oli. Tämä Mega Man 1 on ihan hirmu vaikea peli. Se on vaikeampi kuin 2. Ja on siinä myös. Ja sit se ei myöskään ollut niin. Satana, että 2 oli. 2 tekeessä nämä pelitekijät huomasi kaikki virheensä ja korjas ne ja pisti 100 kertaa paremmin. Sen takia Mega Man 2 oli niin menestys. 1 oli kumminkin sen verran tää populääri, että nämä hahmot kyllä kiinnosti, että Mega Man, että siitä muuten ei ollut muuten 2 ei ole ikinä voitu tehdäkään, tai oltaisi haluttu tehdä siellä Capcomin puolella, niin kuin toi peliyhtiö Capcom. Tämä pelin juoni on sellaisesta, kertoo siis robotti pois, joka taistelee muita robotteja vastaan. No, mitä tässä kävi näin? Peli alkaa kahdella tuollaisella. Story alkaa siis kahdella tuollaisella tiedemiehen nimeltä Dr. Light. Tai jossain tapauksessa voi olla Dr. Wright tai Dr. Wright. Mutta Light taitaa olla sen tää virallinen nimi. Se oikea siis. Ja sitten hän yhdessä tämän toisen tämän tiedemiehen kanssa, Dr. Villeyn kanssa. Dr. Villey tai Wiley tai mikä se on. He väsäsivät yhdessä tällaisia robotteja teollisuuden käyttöön. Sellainen, esimerkiksi sähkörobotti tuottaa sähköä, tuulirobotti polttaa roskat, jäämies Chica tutkii näitä Antarktis-paikkoja. Antarktiksasi kylmiä olosuhdepaikkoja, minne ihminen ei voi mennä ja niin poispäin. Ja idea oli, että nämä robotit auttaisi ihmiskuntaa, ei muuta. Ja samallahan, ja 2 noista roboteista oli kans Dr. Lightin omat sellaiset henkkohtaiset assistanttirobotit, joista toinen niistä on sitten tämä Mega Man. Mutta silloin hän oli vielä. Ei mikään taistelurobotti, vaan pelkkä assistantti, nimeltään Rock. Kävi sitten niin, että Dr. Light sai tosi paljon, mikä se on, menestystä näistä roboteista. Hän sai Nobelit ja kaikki. Ja hän sitten tuli kunnon kuuluisa henkilö, mutta Ville ei saanut mitään. Ei sitten mitään. Ja tämän takia Ville katkeroitui, koska hänen mielestä hän väsäsi näihin robotteihin kaikista eniten jotain. Ja hän katkeroitui ja hän päätti kostaa ihmiskunnalla pöllimällä nämä 6 näistä teollisuusrobotteista ja sitten hän ohjelmoi ne terrorisoimaan ja siitä tämä peli sitten alkaa. Ja Mega Man sitten Rock, hän pyysi Dr. Light, jos hän voisi päivittää hänet sellaiseksi taistelurobotiksi, niin hän voisi mennä antaa pataa Villeylle, koska Rockille on jotenkin kehittynyt sellainen, se on ääretön sellainen justice feelis. Ja Dr. Light päätti hyödyttää asiaa väsämällä hänet robotiksi. Tai siis hänhän oli robotti, siis väsämällä hänet olisi taistelurobotiksi. Ja sitten hän lähti niiden perään. Ja tästä se pelistä alkaa. Joo.
Kumminkaan mä en usko, että noi robotit satuttaa ihmisiä, koska nämä robotit ovat Isaac Asimovin tää ton robottisäännön alla, ettei ihmistä voi satuttaa ja niin poispäin. No niin, ehkä ollaan puhuttu tarpeeksi tarinassa. Siirrytäänpä pelimekanismiin. Pelimekanismi on muuten aika samanlainen kuin Mariossa, että se on marjomainen tasoloikka, paitsi ettei ole vauhtia, ei pysty juoksemaan ja ottaa vauhtia hyppää pitkälle, että sellaista ei ole tässä pelissä. Se on vain samaista tasaista liikkumista ja hyppäämistä. Ja Mega Manilla on kans aseistautunut sellainen se käsitykki, jos mä just mainitsin, jolla hän voi ampua äärettömän paljon noita sellaisia energiapateja. Ja hän voi, ja se on hänen pääaseensa, jolla hän sitten taistelee itseänsä kaiken tien läpi. Ei Mega Man oikeastaan muuta pysty tekemään. Vielä toinen erikoinen juttu, mitä tässä pelissä on se, että yleensä peleissä on silleen, että täytyy suorittaa yksi kenttä ykkönen, kenttä kakkonen, kenttä kolmonen ja niin poispäin. Mega Man peleissä homma on erilainen. Mega Man peleissä ei itse asiassa ole mitään kenttä ykkös tai kakkos, vaan sä saat itse valita sun kenttäs. Jokainen näistä robottipahiksista on omassa kentässään niin kuin loppupomona, loppuvastuksena. Ja sä saat valita minkä tahansa niistä kentistä, minkä suoritat ekana. Ja sit minkä seuraavaksi ja sen seuraavaksi ja niin poispäin. Ja tää on niinku ihan mitä pelaaja itse tykkää, että minkä paiksen hän haluaa tehdä ekana ja minkä paiksen hän haluaa piästä viimeisenä. Sitten kun kaikki robottiherrat, niin kuin heitä kutsutaan, niin robottiherrojen kentät on suoritettu, niin päästään sitten Dr. Villain loppulinnoituskenttiin, missä sitten, joka on yleensä muutaman kentän pituinen megakenttä, ja sitten kun se on suoritettu, niin ollaan pelin pelattu läpi. Että tällaisen mennään. Ja katsotaan vielä näitä, katsotaan sitten listaa. Siinä meillä on heti valinnassa nämä kuusi robottiherraa. Siinä meillä on saksimies, eli Cutman, Gutsman, Iceman, Bombman, Fireman ja Eggman. Eli sähkömies, saksimies ja mikäs toi sitten olisi, sisumies varmaan. Jäämies, pommimies ja tulimies. Minun mielestä Cutman, Gutsman ja Bombman ovat ne kaikista helpoimmat. Fireman, Eggman ja Iceman ovat ihan pirun vaikeita. Ja sitten on vielä toinen erikoinen juttu tässä Mega Man-peleissä on se, että kun pieksii yhden näistä pomoista, niin Mega Man omii hänen voimansa. Ja sitten joku näistä pomoista on heikkous sille voimalle. Se on pelaajasta kiinni keksiä ja löytää se, mikä näistä pomoista on heikko toisilleen. Esimerkiksi pommimiehen pommit pieksii Gutsmanin. Gutsmanin kivet pistää saksen nää Cutmanin noi sakset paskaksi. Ja sit meillä on Eggman, joka on heikko sakseilla ja nyt mä en muista, kun Eggman varmaan kävi Icemanin ja Iceman kävi Firemanin ja Fireman voi käydä sit Bombmanin. Näin se varmaan on. Noniin. Mä omistan seuraavan videon sitten tälle kentälle, jonka mä sit aion suorittaa tässä, joten kattokaa seuraava video.